järven yli todennäköisesti ja leiriyttää siihen. Nyt on pikkuhiljaa hämärtä ja pimiä tulossa, niin ei lähdetä pidemmälle. Ja kotatelttaillaan siinä ja siitä jatketaan huomenna sitten eteenpäin tuonne Viinikoskelle. Niin, Viinikoski on se määränpää. Määränpää, mihin nyt lasketellaan. Siihen jätettiin minun auto ja sieltä sitten kelikotaan kanotti takaisin tänne Teemun autolle. Se tuo Napero näköjään innokas kuski välillä. Ensimmäiselle eräretkelle pääsee 12-viikkoinen. Vai niin, saapa nähdä miten se kanotti saa viihtyä. Jännä ääri. Meillä ei ole nyt mitään asseita matkassa eikä edes kalavehkeitä. Aivan varrit puillaan ja kahtellaan maisemia ja ihmetellään tuon koiran kanssa. Ja se eräelämä sujuu. Ja törryytelläpä sinne ja ruvetaan sitten touhuille. Järven yli melotti, mutta aika pimiä alkaa olla. Pikkusen tuolla järven takana näkyy. No, jonkun talon valot. Teltta lyötiin pystyyn siihen ja kello on 20:09. Tajetaan tehdä nuotio ja vähän paistetaan makkaraa tuossa. Taitaa olla niin lämmin, ettei me kamiinaan laiteta. Lyö kumminkin patjat ja makkupussit tuonne telttaan valmiiksi. Tämmönen paikka löydettiin pimiensä yöksi. Järvi näkyy tuossa ja siitä lähtee tämä Nuorittajoki. Aamupalan tekua tässä. Koiruus nukkuu yllättävän hyvin. Yhden kerran piti ukon käydä kusella, niin kävi koirakin kusella. Mutta muuten se pötkötti tuossa omalla paikallaan aivan tyytyväisenä. Mukava heräillä tämmöiseen luonnon keskellä. Pyyvi heilteli ja Joutsenet huusi tuossa järvellä. joo, kaikenlaisia luonnon ääniä kuuluu. Sillä viipyilemällä heräillä niin erittäin makia. Se uutta ja ihmeellistä tuolle pennullekin, kun ollaan yhtäkkiä metässä. Sai ukon vieressä nukkua. Kyllä aletaan tekee aamupallaa ja lähdetään sitten meloskelleen tuota. Näin vaan mukavaa. Ja meidän kelee. Joo, pekoonit ja kananmunat paisteltu ja lähdettiin nyt meloskelleen. Meillä on aika makia keli täällä. Aurinko paistaa ja varmaan jonkun verran toisella 10 lämpöasteet. Mitä me oli tavoite? 30 kilsaa suurin piirtein tänne. Niin se on. Alussa ei ainakaan kartan mukaan ole mitään koskia, että tuosta erämaa. Niin, Vähän myöhemmin. lopussa sitten. Eikä näkö. Keli on aivan täynnä. Vielä naavaihin. Katsotaan milloin se naava mulahtaa ensimmäisen kerran. Se vähän rohkiana aina kurkkii tuosta lajia yli. Välissä käy ihan kapiana ojana tämä joki tässä. Virtaa aika hyvin, että matka kyllä taittuu. Koirakin on sinne nukahtanut. Koreidenkin päällä eräämässä.
susia lähtee aina välillä tuosta Niin, pari. jokiuomasta. On helppo ampua, kun ne lähtee aina muutaman kerran eteenpäin ja sitten ne viimein tuosta tulee yli. Niin sen tietää, että ne tuolla lailla käyttää, että ne olisi melko nätti aina possauttaa sitten, kun on muutaman kerran hättyttänyt niitä eteenpäin ja sitten kun ne tulee vastaan. Siihen on helppo ampua. Pitää ottaa ensi kerralla haulikko mukaan, missä on valtion maata. Telekkiä tuli äsken Niin. joku vähän vajaa 10 ja nyt lähti ihan äsken tuossa joku. Se näytti vähän isommalta. Niin näytti isommalta. Saapa nähdä mikä se on. Varmaan ajetaan muutaman kerran sen lentoon. Pikku välirantautuminen otettiin. Ollaan muutama tunti melottu ja naava on enimmäkseen kanotissa nukkunut. Niin pysähyttiin vähän, että pääsee jalottelemaan koira ja itekin vähän jalottelee. Karkkia vähän syy, että jaksetaan melua. Kyllä lepposa keli. Lehti on lähtenyt enimmäkseen. Sillä on yksi haapa vielä aivan ruskavärreissä, mutta muuten alkaa olla jo lehettömät puut. Onko naavalla mitään asiaa? Olisiko mitään kommenttia tähän? Onko meillä ollut mukava? Onko ollut kiva? On. Kuusi pötkähtänyt joen poikki. Piti kiertää se tältä puolelta ja uitettiin tuosta tämä virtapaikka, että terot tuossa virrassa saikkaamaan kyyti. Oli tämä ranta täynnä semmosia koloja. Se koirakin oli jo nokallaan tuolla vesikuopassa. Niin, vähän piti auttaa sitä ylös sieltä. Oli jännä homma. Aika yllätystä kohti tuolta köyden, niin ihan sekaisin. Vaikka Teemun köysi. Tää on ihan mukavaa. Me ollaan tohon... Mikä se oli kartassa se paikka? Tönttö. Tönttökö se? Siihen ajateltiin lasketella ja pitää sitten eväsleipätauko siinä. Tai me nuotio tehdään kahvikkeita. Niin. Käydään siinä Töntön kenttää kahtoo. Se on vanha erämaatilaa ollut. Siinä on joku asunut joskus muinoin. Tässä on joku eläin. Toi Töntön kenttä. Tuossa on varmasti kellarin pohja, oli sen verran monttu tuossa ja tuolta löytyi semmonen kivikasa, että siinä oli joku tulisija sitten aikana, ehkä piippu, mikä sortunut ja tuolla oli jo merkattu kaivo. Puita laitettu pystyyn, että sinne ei kukaan eksy, mutta vielä oli vettä kaivossa. Täällä on joku eläin. Melkoista korpia. Korpimaata joku eläin. Tässä niinkö muutama peltosarka on tässä jokivarressa ollut ja tuossa joen toisellakin puolella näytti, että sinne jotakin peltoa on ollut. Siinä on ollut jonkunlainen heinäpelto tai viljapelto tai eläinaitaus tai joku. Siinäkin. Jännää olisi niinkö kuulla tarina tästäkin, että milloin täällä on hiipunut elämät ja muut. Niin. Ja milloin tänne on niinkö tultu asumaan. Ja miksi? Niin. Onko tämä joku? Naava nukkuu, vaikka lasketaan koskia ja muuta. Ei välitä mitään. Aika hyvin ja soppeutunut kanotin kyytiin. Ei paljon hermoa. Vähän kun pohjakosketuksia, niin päätä nostaa ja heti takaisin unille. Helppo se on noin. Oo. Onneksi on noin helppo koira tähän kohtaan. No niin. Siellä meillä pahtuu sämpylät tuossa. Ne on kohta valmiita ja
Sitten meillä on siellä hirve jauhelihasta tehdyt pihivit. Teemun tekas tuossa pihivitaikina. Ja on salaatit ja juustot ja hampparikastikkeet. Pikkusen kurmeempaa ruokaa nyt täällä erämaassa. Niin ruvetaan melontapäivän päälle vähän syöpästään muutamat hampparit. Ja kylläkään meillä jää noita pihivejä vielä leivän päälle, kun meillä tuota taikinaa. No ei sitä ihan kilua, mutta saattaa olla kilo. Ei joku 7-8. Niin, siihen kermat ja sörsselit päälle, niin se on kilosetti. Kylläpä täällä kelepaa kellistellä. Me ollaan joku 25 Niin me arvioitiin. kilsaa suunnilleen tänään melottu. Ja koiralla meni hyvin. Ei paljon kosket sitä pelottanut. Nukku enimmäkseen. Välillä pohjakosketuksessa nosteli päätä, mutta nyt on riittänyt virtaa sitten. Mihin veit sen possun korva minne? Veitkö piiloon? Se ei jonnekin tuonessa. Sinne meni johonkin mehtään piiloon. Saapan hän lähteekö se matka vai jääkö tän? Ruvetaanpa syömään, meillä alkaa olla, että saa valmiit. Niin. Nam nam. Se on sunnuntai-aamuja. Nukuttiin taas joku reilu 11 tuntia. Minä nukkuin taas ihan hyvin. Laarilla oli vissiin pikkusen. Oli alaselkä vähän kipiänä, niin ei niin hirviä hyvin, mutta kohtuullisen hyvin kuitenkin. Tässä ollaan pekoonit ja kamunat Paisteltu ja kahvi ottaa tuossa kannon nokaansa ja kannolle valmistuita, niin säin. Vähän aina ruukattu rasvata sitä tässä lopuksi, että se ei rupiaisi ruostumaan tuossa. Pikkusen voita ja kuumentaa. niin. Se naavakin meni syömään. Sillä on iltapalaa vielä kesken. Eikä siinä aletaan juomaan kahvia ja purjetaan leiriä ja lähdetään meloskelleen tuo loppumatka. Siinä oli jokunen koski, mutta eihän siinä hirveästi puotusta ollut, mitä katsotte. 6 metriä niin. puutusta sinne. Ja meillä oli jo 11 metriäkin sitä oli jo puotusta tuohon. Niin. Ei tämä Nuorittajoki niinkö valtavan jyrkkää ottaa aika. Koskenlasku hurmaa tarjua, mutta oli tuossa ihan mukavia koskia. Oli sinne. Lyhyehkö ja enimmäkseen. Niin. Se ihan mukavia vauhtia sai muutamiin paikkoihin. Kyllä. Varmaan tuolta ulkokurvista. Näyttäis aika matalalta koskelta. Siitäkö suoraan? Siitä suoraan. Alhaalla taitaa olla kivipinna. Niin mennään tuosta sitten tuon saaren jälkeen vähän oikealle tuohon saaren taakse. Mihin? Tuohon noin. Joo. Siinäkin kyllä on. On siinä, mennään suoraan vaan tästä. Ei se ollutkaan niin matala. Hyvät vauhdit musta saa. Mennään tuon kiveen oikealta puolelle, eikäkö? Vasemmalta joo täältä näin ja... Tuosta keskeltä siinä näyttäisi olevan.
Turhaa otetaan hirviä vauhtia. Turhaa otetaan hirviä vauhtia. Sekin on kaksipiippunen homma se, jos on vauhtia ja tökkää, se on äkkiä poikittaa, mutta jos on vauhtia, niin jos on meinaa jäädä kiveen päälle, niin menee yli. Niin. Se oli Pikkukortekoski. Ei hirviän paha. Ei ollut paha. Ei tainnut edes naava hetkättää. Ei saanut tietää koskesta mitään. Iso Kortekoski. Voi tulla vähän kolinaa, mutta tuon kiven jälkeen tuo virta menee vissiin tonne. Oikein. Niin. Joo, otetaan kaukana siinä. Ei tämän kiveen päin. Aika lähellä tuota pintakiviä. Joo, tästä. Joo, tuolla sitten tuo terävän kiven vasemmalle puolelle. Tää on matala. Aivan istu siinä. Istu. Tuonne. Hyvä naava. Hienosti meni. Hyvin meni. Sen verran kolisi, että se nyt herästyi. Nyt tänne. Mene takaisin levähtää. Ihan mukava. Tuossa pitää vaan vähän. Ihan näppärästi saatiin ohjailtua aika lailla sitä mitä ahdettiin. Niin oli. Se oli vähän matalampi koska. Kyllä. Pikku este tuli, saapa nähdä miten. Määtänperää silta. Kokeillaan mennä tuolta oikealta laajasta. Perusteella vaan asutuksia paikkoja. On tässä pari autoa. On siinä enemmänkin kuin pari autoa. Ehkä maa. Uha alas sinne. Aivan allalla, niin mahutaan tässä menemään nyt. Hyvä naava. Oliko ihme homma kun korvia? On siinä kyllä. Ollaan rautalangoilla vielä sijoittu tuohon. Niin. Oliko naava vähän hauska paikka? Oliko? Se on kohtuu tuore talo. Ankkuritalo päätösellä. Niin. Olet melkein konnakelas kahtoo. Yleensä lukkia vai lukkia, että se vaan merkki, että älä käydä herranen aika pidemmälle.
Pitää me olla reilu pari tuntia tälle päivää melottu ja nollamme melkein 3. 10 kilometriä vähän reilu. Mitä meillä on vielä viitisen? 5-6 kilometriä jäljellä. On ollut aika nätti keli tänne meluun. Aurinko lämmittää vielä välillä. No välillä on vähän tuulahtelee, mutta... Enimmäkseen myötä tuulta. Niin. Naavan kanssa käytiin äsken kuseilla tuossa rannassa. Ja nyt se taas sammahti tuohon. Kyllä aika helppoa melottaa. Joki ollut melua. Oikein mukava joki ollut meloskella. Kanalintuja ei oo odotuksiin nähden vähän niin näkynyt. Teemu on yhden pyyn nähnyt ja pyitä on kuultu. Ja mahdollisesti teeriä lähti eilen yhdessä kohtaa, mutta ei ole niinku muita varmoja kanalintu Havaintoja. Ei. Se yksi pyy tuossa vähän aikaa sitten. Sorsia on kyllä nähty. Niitä olisi päästy ampumaankin, jos olisi ollut vaan kuularuisku mukaan. Ne ei melaalla kun ampunut, ne ei tipahtanut. Kyllä. Oli tuolla, meillä olisi 10 kiloa sorrussa. Ois, aina. Kovasti. Onko tuo sama jaava vai onko tuo jää vaan tuota? Ei oo majava syönnöksiä, ellei tuo. Ei tuota. Ei tuo. Piltuanjoella, mikä tähän Nuorittajokkeen laskee, niin siellä oli kovastikin. Se oli paljon majavasyönnöksiä. Se on tästä jo ylöspäin. Vajaa 10 kilometriä, missä se Piltuanjoki tähän laskee. Niin siellä oltiin viime vuonna. Siellä oli paljon majavasyönnöksiä, majavan patoja ja pesiä, mutta tässä ei ole ollut yhtään. Niin. Vähän yllättävää. No se voi olla, että tässä häiritään niitä sen verran enemmän. Niin, tässä on kuitenkin vähän väliä kuitenkin jotakin mökkejä niin. Ja asumuksia, että vaikka onkin aika erämainen joki sinällä, että pitkiä pätkiä on, että ei ole mitään, mutta sitten aina vähän väliä on kuitenkin. Joitakin kilometrien välein on jotakin mökkejä. Niin joo. Piltuanjoella ei ollut kuitenkaan yhtään mökkiä. Ihan siinä alussa joku on. Niin. Kyllä. Vesi menee ehkä vähän tänne oikeaan laittaan painaa tosta. Pitääkö tuo saari mennä tuolta? Niin. Siellä näkyy jo silta. Tää voi olla matala. Meidän pitää varmaan lähteä tätä vaseet oikeaan laittaa ja sitten ennen tota siltaa niin mennä tonne. Tuolla on vasemmassa lailla sanoo 2 kiviä, että miten me se... Tuolla alhaalla. Niin, että niitten niinkö... Niitten oikealle puolelle. Niin ja sitten tuossahan on vähän... Tämä kuohu varmaan tosta aika keskellä. Varmaankin joo. Ehkä pikkusen oikeasta enemmän
oikeasta. Tuossa ihan keskellä on kovia kuohuja, siinä Niin. on varmaan kivet, niitten oikealta puolelta. Joo. Ihan keskellä tuota kuohua. Niin, tuossa mennäänkö me tuo sillan pilari sitten tonne vasemmalle laijalle? Joo. Mennään nyt suoraan ja... On laava siellä jotenkin. Ei mennä tuohon ihan keskelle noihin isoihin kuohuihin, siinä on varmaan kivet. Pitää mennä oikealta puolelta niin vejää. Voi olla melko vähän vettä tuossa sillä. Mennään silti tonne vasemmalle. Niin mennään. Päästään paremmin sillaan. Suoristapa. Aika läheltä pilaria. Tästä mistä tämä virta meni. Me pitää pyöräyttää. Keula ylöspäin. Niin tai sitten pakitetaan tuossa. Ihan sinne kiveen väliin. No tännekikö? Jarruta. Hyvä. Leitäänkö vielä tästä? Päästäänkö? Tää siitä siihen väliin. Niin. Hän tuli just niinkö piti. Aivan nyt hyppää sinne rannalle. Hyppää, kato tähän. Hyvä. Noniin. Se meni just niinkö pitiikin tuo. Meni. Juuri niinku piti. Ehkä sais olla enempikin tämmösiä koska. Niin saisikin. Onko se auto vielä siinä? Onhan se siitä.